Tervetuloa mukaan tähän avoimesti ohjelmaan. Tänään meillä on vieraana Sari Mattsson. Tervetuloa Sari. Kiitoksia. Oikein mukava, että pääsit tulemaan. Ja mä haluan toivottaa tosiaan sydämellisesti tervetulleeksi kaikki kuulijat ja katselijat mukaan kuulemaan, mitä Sarilla on tänään meille kerrottavana. Mä oon yleensä nämä haastattelut aina aloittanut utelemalla, että minkälainen sun lapsuus ja lapsuuden koti oli? No, mä oon alkujaan niin kuin semmoisesta neljähenkisestä perheestä, mutta sitten ollessani 3-vuotias, niin mun veli muutti sitten mun mummon luokse asumaan, kun mummo jäi leskeksi ja hän asui semmoisessa vanhassa mummon mökissä ja hän sitten koki itsensä niin turvattomaksi siellä, vaikka hän olikin uskossa. Mutta hän halusi sitten mun veljestäni niin kuin seuralaista, joka oli tosiaan 4-vuotias silloin ja tiedän, että mummoni tosi paljon niin kuin kuitenkin rukoili niin kuin meidän kaikkien puolesta, mutta perheenä me sitten vähän siinä erottiin. Niin, joo. No kuitenkin onko sä niin kuin harjavaltalainen vai onko sä tästä jostain läheltä? No, mä oon ihan tuosta Nakkilasta kotoisin. Joo. Kävin kyllä siinä pienellä kierroksella tuossa 90-luvun alussa. Muutin Metsälän kylään ja siellä avioiduin ja saimme 2 tytärtä. Ja toinen syntyi sitten 96 vuonna ja jälkimmäinen 98 vuonna. Mutta sitten 2002 muutin lasten kanssa sitten tuohon Nakkilaan takaisin Okei. Ja nyt ollaan sitten tässä. No niin, nyt ollaan sitten täällä ja Harjavallassa. Kyllä. No kuule, sä tuossa ihan alussa jo sanoit, että mummo rukoili. Oliko sinun mummosi uskovainen? Hän oli uskovainen ja tosiaan niin hän rukoili tosi paljon, niin kuin tiedän, kaikkien sukulaisten puolesta. Sitten kun hän tiesi sen meidän perhetilanteenkin, että et välillä siellä oli vauhtia ja vaarallisia tilanteita ja myös alkoholi oli siinä kovasti paljon mukana, niin tiedän, että hän todella kantoi meitä Jumalan eteen. Ja niistä mummon tämmöisestä rauhallisuudesta ja tästä uskosta varmasti myös pienenä lapsena niin sain semmoisen varmuuden, että minäkin voin rukoilla Jeesusta silloin, kun yksinäni olin niissä pelottavissa tilanteissa. Joo. Ja monesti sain myös kokea sen, että se apu ja turva tuli sinne. Peiton alla useasti olin siellä ja melkein kädet korvilla ja sillä tavalla, mutta niin kuin se rauha, mitä siihen sitten saikin, niin se oli aivan ihan uskomatonta ja silloin sitä ymmärtänyt, että se oli ihan niin kuin todellista Jumalan apua. Niinpä, mutta kuitenkin se lapsen sydän oli valmis ottamaan kaiken sen vastaan. Kyllä. No mitenkäs sitten sä muutit tänne Nakkilaan takaisin ja lapset oli, no miten sun oma elämä ja uskon elämä? No uskon elämä, no ihan silloin niin kuin 15-vuotiaana tai silloin kun rippikoulua kävi, niin silloin olin vähän niin kuin lähellä ja tosi kiinnostunutkin, mutta se sisäänheittäjä puuttui ja jäin vähän niin kuin omilleni ja sitten erkanin entisestään sitten vähän kauemmas Jumalasta ja tosiaan sitten mutta tosiaan 2002 kun muutettiin sinne Nakkilaan ja silloin totesinkin, että nyt sitten ei tässä sitten enää niin kuin mitään avioliittoja ikinäkään tulla harkitsemaankaan ja kuinkas ollakaan, siinä meni sitten 4 kuukautta aikaa, kun sattumoisin törmättiin tämän nykyisen mieheni kanssa, Ollin kanssa ja niinhän siinä sitten kävi, että taas vietiin tosi lujaa mutta uskossa ei silloinkaan vielä kumpikaan oltu. Ahaa.
Mutta sä kuitenkin silloin lapsena jo koit sitä ja mummo rukoili. Kävitkö sä jossain pyhäkoulussa tai mummon kanssa kirkossa tai jossain? Vai miten sulle niin kuin silloin tuli se semmoinen kuitenkin? Mä ymmärsin, että sä kuitenkin, sulla oli luottamus Jumalaan. Joo, käytiin kyllä pyhäkoulussa. Veljeni tuli sieltä mumman luota ja mä sitten tulin sitten kotoa päin. Ja toi, ne oli niinku semmosia rauhallisia ja kivoja hetkiä, että siellä aina puuhasteltiin mukavia, mutta aina tuli se Raamatun kertomus kuvilla kerrottuna ja oli semmoinen kiva taulu, missä et aina odotti, että mistä nyt sitten seuraavaksi puhutaan. Aivan, eli pienenä jo olet saanut sen. Kyllä. Sen uskon siemenen sisäsi, joo, joka sitten on tuottanut hedelmää. Kyllä näin kasvanut on sieltä, mutta mitenkäs ne vaiheet sitten siitä eteenpäin te kohtasitte Ollin kanssa ja elämä oli vilkasta? Joo, oli vilkasta, että mun tyttäret oli sitten niin kun, ihan arkisin siinä meillä ja sitten Ollin poika, joka oli sitten kans nuoremman tytön kanssa saman ikäinen, niin siinä sitten oli kyllä vauhtia, vaarallisia tilanteita aina aika ajoittain. Mutta sitten se oli 2008 vuonna, kun tuli kotiin mainos, että Iltalamppu on tuossa Harjavallan seurakuntakeskuksessa ja Heimo Empuska ja Äidin rukous. Aina. Ja se oli jotenkin, että se niin kuin kolahti heti tänne, se Heimo Empuska ja Äidin rukous. Ei mulle sanonut kyllä yhtään mitään, mikä niin ihminen tämmöinen Heimo Empuska on, mutta se Äidin rukous. Kun nimittäin siihen liittyy just siihen sanaan Äidin rukous, niin ihan joskus olisinko ollut joku 14-vuotias, 15-vuotias korkeintaan, niin olin kirjoittanut laulun sanat meidän mummun semmoiselta käsinkirjatulta pieneltä klappuselta. Aivan. Puhtaaksi kirjoituskoneella ja siinä oli just koko laulu ja mummot eivät ketkään heistä osanneet sitä laulaa muuta kuin ne tiesivät, että se on tosi kaunis laulu. Joo. Ja sitten sitä sitten monisteltiinkin siinä vanhusten talossa monille mummoille ja se oli jotain aivan käsittämätöntä, kun se sai niin valtavan suosion. Joo, kyllä. Joo, ja sitten tuli tosiaan se ilta, kun tämä Iltalamppu oli tuossa ja koitin ensin saada sinne kaveria mukaan, mutta ei sitten ketään tullut ja ajattelinkin jo, että eihän minäkään sinne nyt yksin mene, mutta sinä iltana en rauhaa saanut, vaan se oli niin kuin joku sisäinen olisi vaan niin kuin ajanut matkaan, että nyt siellä on se Iltalamppu, että menepäs nyt paikan päälle ja niinhän minä sitten menin viimeisillä minuuteilla, kuten tapoihini vieläkin useasti kuuluu. Ja voi hyvänen aika, kun siinä ovisuussa katsoi, että sali on aivan täynnä ihmisiä. Nakkilalaisia kovasti paljon ja kun olin silloin kaupalla vielä töissä, niin heti semmoinen sisäinen tunne, että voi kauheeta, nyt nämä ihmiset näkee, että minä olen täällä. Aivan. Siis kuinka lapsellisia ajatuksia, mutta ne oli niin inhimillisiä siinä. Mutta ei mitään. Otin sieltä sitten vapaan paikan, niin niitä ei montaa siellä ollutkaan niin tosiaan. Taistolaakso, kun alkoi sitä iltaa sitten vetämään, niin se rauhallisuus siinä hänen äänessänsä ja se hyvän tuulisuus ja se joku siinä koko ilmapiirissä, niin se oli niin todella puhuttelevaa. Joo. Että ei tarvinnut pyörtää ovelta takaisin. Sait rohkeuden mennä sisälle ja kyllä koit hyvänä. No,
Mitenkäs ilta jatkui, mutta sulle jäi jotain siitä illasta? No siitä jäi tosi paljonkin, että sitten kun tuli tämä hetki, että Taisto siinä sitten sanoi, että nyt Heimo Empuska tulee sitten laulamaan ja hän lauloi siinä ensin muutamia muita lauluja ja koin, että onpas tosi ihmeellistä, kun ne niin kuin tuntuvat niin hyvältä koko kropassa ja sillä tavalla rentouttaa. Mutta siinä vaiheessa, kun hän sitten alkoi sitä äidin rukousta laulamaan, niin jotain ihan ihmeellistä tapahtui. Siis jotain siis aivan käsittämättä. Mä rupean itkemään ihan siis niin kuin sillä, että kyyneleet vaan valuu ja mä en voi sille mitään ja on niin kerta kaikki sen hyvä olla. Ja ei niin kuin mitään käsitystä. Vähän siinä sitten, että no voi hyvänen aika, että on tääkin nyt laitaa, että tulla tänne ihmisten ilmoille vollottamaan, mutta kun silti oli niin hyvä olla, että ei sekään niin kuin haitannut. Ja siinä kyllä niin kuin silloin ymmärtämättä yhtään mistä on kyse, mutta niin kuin sai nauttia joka sekunnista ihan täysillä. Ja sitten kun oli tilaisuus päättymäisillänsä, niin totta kai rukouspalvelu oli, mutta eihän minä nyt sinne tietenkään mennyt, vaan ensimmäisenä ovi suusta pihalle ja lujaa vauhtia kotio. Niin. Ja tiedätkö, mitä matkalla tapahtui? Mä siis olin varmasti saanut pyhältä hengeltä sen lahjan. Minä viheltelin koko matkan, kun ajelin sieltä kylältä kotio. Ja en mä osaa tänä päivänä viheltää. Siis se oli jotain aivan käsittämätöntä. Mä niin kuin kuuntelin, että ihan oikeasti, että mun suusta tulee ihan selvää sävelmää. Siis aivan kummallista. Ne. No, sitten ei siinä sitten se asia ja se tilanne jäi niin kuin puhuttamaan sitten vielä pari päivää jälkeenkin päin. Ja jotain niin kuin huusi, että ei se nyt näin voinut päättyä. Että nyt niin kuin jotain tarvitaan lisää. Aivan. Ja olin sitten Taistoon yhteydessä, että et varmasti se oli se laulu, mikä niin kovasti jäi puhuttelemaan. Ja hän sitten kutsui minut sinne heille kotiin. Kotiin sitten muutaman ajan kuluttua ja niin hän sitten sinne menin. Ja siellä sitten leppoisa jutustelu jatkui. Ja minä sain sitten sen laulunkin myös CD:lle. Joo, ja olin oikein onnellinen, mutta ei se onnellisuus siihenkään vielä päättynyt. Niin. Sitten Taisto kysyi, että tahtoisinko minä ottaa niin kuin Jeesuksen elämääni vastaan. Ja tottahan minä sitten tahdoin. Ja siinä sitten rukoilimme ja sain tulla Jumalan perheväkeen mukaan. Se oli hieno ilta. No todellakin. Minkälaisia, kun mä ajattelen omaa uskoon tuloa, niin aina niin kuin miettii, että onko se tosiaan noin helppoa? Kyllä, se sitten sen ensimmäisen päätöksen jälkeen, kun vaan niin kuin Jumala johdatti sinne tilaisuuteen, että ei ottanut niin kuin oven karveesta kiinni, että en mene, vaan se, että kun sen kokee, että nyt niin kuin on vaan niin kuin tehtävä jotain, niin antaa sitten vallan sille johdatukselle ja astuu siihen kuvioon mukaan, niin monta kertaa saa yllättyä todella ihanalla tavalla. Kyllä. No kuule, sitä vielä ajattelin tuossa. Moni sanoo, että silloin kun on, me puhutaan, että on herätyksen tilassa. Sä et käyttänyt onneksi sitä sanaa, koska se ei kuvaa kuitenkaan sitä ihmisen olotilaa sillä tavalla toisille. Mutta se, että sä sanoit, kun sä menit sinne seurakuntakeskukseen, sä katsoit, että täällä on nakkilalaisia apua.
Mitä se sulle merkitti, että siellä oli niitä siis? Pelottiko sua vai mikä? Ja tuliko sulle, laskitko sä jälkeenpäin sitä, että jos mä tuun uskoon ja mitä sitten? Tuliko sulle semmosia? Siis se oli lähinnä se, että hämmennyin, että niinku, et oikeesti niinku, täällä on ylipäätänsä näin paljon väkeä ja sitten näitä tuttujakin ihmisiä. Et ehkä se olikin vähän semmoinen positiivinen yllätys, että mä en ole ainoa, joka tänne on tullut sieltä kaupan kulmiltakaan. Ja jälkeenpäin ei vaivannut tietenkään yhtään mitään, koska se oli vaan niin ennen kokematon se ilta ja ilmapiiri ja kaikki se hyvyys, mitä silloin jo sai tuntea. Aivan. Eli Jumalan hyvyys veti sinua puhutus. Kyllä. Se, mitä sä sait jo siinä. No, sä tulit sitten siellä Taiston luona käydessä uskoon, kyllä, otit Jeesuksen vastaan. Entäpä sitten, kun tuli arkipäivä? No eihän se usko sieltä mihinkään lähtenyt. Ja en ihan heti sitten edes ehtinyt niin kuin sitä kauheasti niin kuin siellä työn kiiruissakaan niin kuin kenellekään edes kertomaan, mutta jotenkin se sitten vaan alkoi niin kuin paistaa siinä arkielämässä, että nyt on niin kuin jotain tapahtunut. Ja se ihminen, joka ennen oli kova niin kuin päristelemäänkin väliin niin kuin siellä työn lomassa, niin kielenkäyttökin sitten alkoi vähän siinä muuttua. Ja en myöskään kotona sitä ihan heti Ollillekaan kertonut, koska hän nyt tekee pitkää päivääkin, että se yhdessäolo ei sitten arkiltasi aina niin ollut semmoista kovin niin kuin aktiivistakaan, mutta eräänä iltana, kun siinä sitten istuimme saunan lauteilla, niin sain sitten hänelle sanottua, että tiedätkös mitä, että olin Taiston ja Merjan tykönä kylässä ja minä sitten tulin uskoon, niin ensimmäinen mitä sieltä tuli, että onneksi olkoon. Ajattelepa. Kyllä, että olisi voinut olla jotain muutakin mitä sanotaan, mutta jotenkin se lämmitti niin suunnattomasti. No aivan varmasti. Mutta Olli ei ollut vielä siinä vaiheessa uskossa. Ei, hän oli lapsena ja nuorena ollut, mutta sitten oli työelämä ja kaikki muu sitten vetänyt kovasti mukaansa ja jäänyt sitten pois. Kyllä. No, eli työkaveritkin pikkuhiljaa huomasi, että sinussa on tapahtunut muutos. Kyllä. Miten sä oot kokenut sitten sen, että kun sä oot tuolla työelämässä, niin kuinka aktiivisesti sä siellä pyrit todistamaan tai haluat, vai ajatteletko, mitä ajattelet asiasta? Riippuu hetkistä ja tilanteista ja kenen kanssa ollaan, että joskus kahden kesken kun ollaan, niin ollaan saatu usein hyviäkin keskusteluja, mutta sitten jos ollaan isommalla porukalla, niin se ei välttämättä olekaan ihan sitten aina asiallistakaan, että mennään aina vähän tilanteen mukaan. Arvaappas, mikä mua vielä kiinnostaa tässä jutussa. No? Sinun mummosi oli uskovainen. Kerkesikö mummu kuulla ja nähdä, että sä tulit uskoon? Hän ei sitä sitten ehtinyt nähdä, että hän pääsi taivaan kotiin 99 vuonna. Joo. Mutta ehkä hän sai olla siinä luottamuksessa, mitä itse kukin tässä varmasti on, että ne sukulaiset myös jossain kohtaa tulevat ja löytävät tämän armon ja rauhan elämäänsä. Aivan. Sä oot kuitenkin esirukousten lapsi. Kyllä. Entäs sun vanhemmat? Mun vanhemmat, no äiti on kiinnostunut tällä hetkellä ja on elossa, mutta isä sitten, hän sairastui syöpään tuossa 2019. Ja silloin kun
hän sitten tarvitsi apua ja siinä hänen luonaan tosi useasti käytiin ja käytiin noissa hoidoissa ja kaikkia, niin tuli sitten tosi hyviä keskusteluhetkiä. Hetkiä siinä hän sitten tiesi, että minä olen uskossa ja hän tiesi, että mun veljeni on myös uskossa. Ja hän sitten aina enempi ja enempi rupesi kyselemään asioista ja siinä sitten jonain iltana niin saimme sitten rukoilla hänen puolestansa ja just se oli vielä niin armollista aikaa sikäli, että ne kaikki asiat, mitkä olivat niin kuin jääneet sitten kaivelemaan sinne alitajuntaan, niin ne saatiin kaikki selvitettyä ja puhuttua ja anteeksi annettua ja suunniteltua tulevia ja kaikkia muuta. Että jotenkin se oli niin kuin niin lohduttavaa ja niin ihanaa, että tiesi, että hän myös pääsi taivaan kotiin ja saadaan olla siinä jälleen näkemisen toivossa. Aivan. Eihän parempaa voisi olla. No ei todellakaan. Joo, näin on. Ja nyt kun ajattelee sitten, että sinun äitisi on kiinnostunut, niin ehkä ne rakkauden siteet sieltä taivaan kodista vähän niin kuin vetää puoleensa sitten. No näin uskoisin. Onko sun toiset sisarukset uskossa? Mulla on tosiaan tää veli ja hän on uskossa. Niin. Sit meillä on vielä se ero, että mun täytyy nyt tunnustaa yksi semmonen pahe, mikä mulla välillä on ollut, kun oikein vihollinen on kiusannut ja ympärillä pyörinyt, vaikka uskossa ollaankin, niin mulla on tullut välillä kirosanoja mieleen. Niin. Ja mun veljeni on semmoinen itse rauhallisuus nykyään ja hän ei milloinkaan ole kiroillut mun kuultenia. Niin. No mä sitten puolustauduin sillä, että mä olen imenyt ne kaikki kirosanat joskus jo ihan lapsena äidin maidossa. Niin. Mutta hän sitten vaan se on kyllä varmasti ihan totta, mutta jotenkin se, että vaikka me tehdään välillä myös vääriä valintoja ja välillä lipsautetaan semmoisia asioita, mitä ei pitäisi lipsauttaa, niin meillä on silti rakastava Jumala, joka ei koskaan käännä meille selkäämme, vaan hän antaa ne anteeksi, jos me ne hälle tunnustetaan. Kyllä. Et se on niinku jotain niin mahtavaa. Eli juuri se, että vaikka että kun me tullaan uskoon ja saadaan synnit anteeksi, niin se ei tarkoita sitä, että meidän elämä olisi helppoa sen jälkeen ja että kaikki menisi niin kuin ihan tasaiseen kauniisti. Juuri näin. Vaan että me kohataan niitä vastoinkäymisiä ja silloin jollakin lipsahtaa se kirosanakin tai jos ei kirosanaa, mutta tulee muuten se semmoinen ihmisen kovuus esiin. Kyllä. Mutta siinä se onkin. Armosta me ollaan pelastettuja. Kiitos Jumalalle siitä. Näin se on. Meillä ei kauheasti enää ole aikaa, mutta kyllä mä mieluusti kuulisin, että minultakin kysyttiin yhdessä haastattelussa tämä kysymys ja mä ajattelin, että tämä on todella hyvä. Millä perusteella sä uskot pääseväsi taivaaseen? Ei siinä mitään omia perusteita ole, että kyllä se on yksistään Jeesuksen armotyö, mikä meidät niin kuin pelastaa, että kun Jumala lähetti ainoan poikansa tänne maan päälle ja Jeesus ristiin naulittiin ja kuoli ja haudattiin ja hän ristillä kuoli ja sovitti meidän syntimme, niin se on se ristin työ, mikä meidät pelastaa. Ja se riittää. Juuri näin. Siihen ei voi mitään lisätä eikä pois ottaa. Kyllä. Ennen kuin lopetetaan, mä kysyn sulta vielä, mitä sä haluaisit kuulla
tähän haastattelun loppuun. Me ollaan aina soitettu joku laulu tai jotain, runo tai jotain, niin mitä sä haluaisit kuulla? No kyllä se on se äidin rukous. Ei ole väliä, että kuka sen esittää, mutta se on vaan niin kuin, se ei milloinkaan lähde tuolta sisemmästä pois. Ja se just se Jumalan rakkaus ja hyvyys, mikä sitä kautta niin kuin alkoi puhuttelemaan, niin se on jotain niin ihmeellistä, että hyvä kuulija, jos olet näiden asioiden äärellä ja Jumala sua tällä hetkellä vetää puoleensa, niin älä käännä selkääsi, vaan ole rohkea ja ota se ensimmäinen askel. Kysy jotain uskovaa, jonka tiedät, että voitko he rukoilla mun kanssa, tai ihan mitä tahansa, tule seurakuntaan, tai vaikka ihan yksinä siellä kotona, rukoile ja pyydä, että oi Jeesus, tule mun elämääni, auta, niin hän varmasti sua myös haluaa kohdata. Et ole rohkea. Tuohon ei voi sanoa muuta kuin aamen. Ja tähän me lopetetaan sitten tämänkertainen avoimesti ohjelma. Mä kiitän Sari sua siitä, että tulit tähän tilaisuuteen, tilanteeseen ja toivotan sulle Jumalan siunausta, kuten kaikille katsojille. Kiitos. Siunausta elämäänne. Hei hei! Nuori mies, voi perrellen, kulkee kohti kotiaan. Sydän hällä tuskaa täynnä, jota ei voi kertoa. Valo tuikki ikkunasta, äiti siellä rukoilee, että Jeesus synnin teiltä pojan ottais omakseen. Valo tuikki ikkunasta, äiti siellä rukoilee, että Jeesus synnin teiltä pojan ottais omakseen. Monta kertaa äiti hiljaa polviansa rukoili. Rakas Jeesus vapahtaja, pelasta mun poikani. Poika raukka maailmalla, pilkkaa näin Jumalaa. Eihän Herra koskaan kosta, ei kai häntä olekaan. Poika raukka maailmalla, pilkkaa näin Jumalaa. Eihän Herra koskaan kosta, ei kai häntä olekaan. Poika jättää äidin kodin, lähtee kauas kulkemaan. Eihän äidin rukousta jaksa enää kuunnella. Äiti tuskas sydämellään vielä itkee rukoilee, että Jeesus synnin teiltä pojan ottais omakseen. Äiti tuskas sydämellään vielä itkee rukoilee, että Jeesus synnin teiltä pojan ottais omakseen. Kylmän haudan reunalla sydämessä.
missä tuntuu niin kuin äiti huutais poikansa. Nuorukainen itkee seisoo kylmän haudan reunalla. Sydämessä tuntuu niin kuin äiti huutais poikansa. Niin jos voisin äiti sulta vielä anteeksi anoa. Tästä lähtein äiti tahdon Jeesustani seurata. Herra kuuli rukoukset vanhan äidin huulilta. Hautakummun päällä nähdään nuorukainen polvillaan. Herra kuuli rukoukset vanhan äidin huulilta. Hautakummun päällä nähdään nuorukainen polvillaan. Ystäväni, onko sulla rukoileva äiti myös, joka rukoillen valvoo vuoteen pimeässä yös? Anna Jeesuksen nyt voittaa elämäsi kokonaan. Silloin kovan sydämesi rukous saa murentaa. Anna Jeesuksen nyt voittaa elämäsi kokonaan. Silloin kovan sydämesi rukous saa murentaa.